Iipara on täällä. Enas, mistä me puhutaan tänään? Mistä me puhutaan tänään? Me puhumme ongelmaa kotona. Joo, eli mikä vika? Kyllä, kyllä. Mitä tarkoittaa tämä sana vika? Vika. Eli se tarkoittaa, jos ongelma batteri esimerkiksi tai vesihana. Joo, joo. Vika. Kyllä, kiitos. Vika, ongelma, probleema. Kyllä, vika. Mikä on vikana? Millaisessa talossa sä asut, Enas? Rivitalossa, kerrostalossa? Mä asun kerrostalossa. Kerrostalossa, no niin. Eli sulla on asunto. Onko vuokra-asunto vai omistusasunto? Kyllä on vuokra-asunto. On vuokra-asunto, kyllä. Ja joskus? Onko sulla joskus ongelma kotona? Joo, kyllä. Kyllä. Viime kuussa mulla oli pieni vese. Joo. Pieni vese. Vesessä siellä oli ongelma, eli putki. Oliko tukossa? Joo, kyllä. Tukossa, okei, okay. Joo. Stuck, maybe in English. Joo, tukossa, kyllä. Puhutko englantia, Enas? En. Okay, hyvä, hyvä. Ei tarvi. Ei tarvikaan. No niin, asunto on kylmä esimerkiksi. On ongelma. Mikä on vikana? Mikä on vikana, jos asunto on kylmä? Eli batteri ei toimi. Kyllä, batteri ei toimi. Tässä on batteri. Tämä batteri. Minä kirjoitan. Joo. Kyllä. Batteri ei toimi. Kyllä. Eli mitä batteri ei tee? Mitä? Miksi? Ei toimi. Iipara, Enas. Joo. Joo, joo. Eli ei toimi. Ei toimi. Lämpötila ei toimi. Kyllä. Hyvä, hyvä. Joo. Hyvä sana. Hyvä sana on lämmittää. Eli batteri ei. Mitä? Ei. Ei lämmitä. Ei lämmitä, kiitos kyllä. Joo. Batteri ei lämmitä. Joo, se ei lämmitä. Eli tämä on hyvä sana lämmittää. Joo, ei lämmitä batteri. Okei. Okay. Jos on vesipatteri, mikä on vikana? Jos tämä on vesipatteri, mikä on vikana? Jos vettä tip, tip, tip. Mikä on vikana, Enas? Patterissa on vuotta, vettä. Onko? Hyvä, hyvä, kyllä. Patteri vuotaa. Joo, vesipatteri vuotaa. Kiitos paljon, kyllä. Vesipatteri vuotaa. Enas, onko sulla vesipatteri vai sähköpatteri? Meillä on molemmat. Puolella on vesipatteri ja puolella on sähköpatteri. No niin, okei. Okay. Vesipatteri ja sähköpatteri. Jos on vesipatteri, sitten se vuotaa joskus. Kyllä. Okei. Okay. Vesipatteri vuotaa. Tai jos tip, tip, mitä se tekee? Minä en tiedä, mutta en muista. Tiputtaa. Kyllä. Joo. Vesipatteri tiputtaa. Tip, vesi, vettä. Joo. Tiputtaa, kyllä. Hyvä. Ipara, tervetuloa. Oletko täällä? Joo. Onko sulla kotona vesipatteri vai sähköpatteri? Ei. Joo, eli tämä pieni hetki. Kuvassa on, no niin nyt. Joo, tämä on patteri, Ipara, patteri, joo, sähkö, electric, joo, tai sitten vesi, water, vesipatteri. Onko sinulla vesipatteri vai sähköpatteri? Ei. You have electric or water? Minulla you mean problem? No problems. I hope. Joo. This one I mean. Tämä patteri. Minulla on patteri. Joo. So it's like water, vesipatteri, or it is like electric, sähköpatteri. No niin, yes, kyllä, vesipatteri. Joo, kyllä, mutta ei vuoda, ei vettä, ei probleema, ei. Kyllä, joo. Vesipatteri ei vuoda, ei. Patteri ei vuoda, joo. Eli ei ole ongelma, ei. No problem, ei ole ongelma. Patteri ei vuoda, kyllä. Kiitos, hyvä. Anteeksi, mulla on kysymys. Kyllä. Mikä sana on parempi, voi sanoa? Jos tulee minulla kysymys okristista. Onko parempi, mä sanoin vesipatteri vuotta vai vesipatteri tiputtaa? Okei, kato, tiputtaa, eli kato, noin, tip, joo. Tiputtaa, vuottaa ehkä enemmän vettä, enemmän, joo, tiputtaa, tip, vähän vettä. Aha, kiitos. Little water and a lot of water, joo. Hyvä. Vuotaa on hyvä sana joka tapauksessa, enas. Joo, vuotaa, käytä sitä. Joo, kiitos paljon. Vuotaa, kyllä. Hyvä. No niin. Onko okei? Loa ei. Is it okei? Onko okei tämä patteri? Joo. Ymmärrätkö? Joo, ymmärrän. Joo. Loi, ymmärrät sä? Do you understand? Yes? Joo. Okei. Onko sinulla kotona vesipatteri vai sähköpatteri? Loi. Sinulla kotona at home. Joo. Vesi. Yes. Okei. Vesipatteri. Joo. Onko probleema? Ei. Coming water problem? No? Yeah. Ei ole ongelma. Okei, hyvä. Patteri ei vuoda vettä. Ei. Yes. Joo, kiitos, kyllä. Ei vuoda. Okay. Hyvä. No niin. Mitä sitten? Mikä on vikana? Ahaa, nyt. Mikä tämä on enas kuvassa? Tämä. Mikä se on? Vesihana tiputtaa. Kyllä. Tämä on hana, vesihana, kyllä. Hana, vesihana, tiputtaa. Joo, se tiputtaa. Tip, kyllä. Tai sitten vuotaa. Vesihana vuotaa. Probleema, kyllä. Joo. Ipara, Joo. Ymmärrätkö tämän? Joo. Joo. Onko sinulla kotona tämä tip? You have like this problem at home? No? No. Joo, kun joskus, sometimes, joskus se tiputtaa. Tip. No. Vettä. No, okei, hyvä, kyllä. Joo. Entä sitten seuraava? Next, seuraava, katsotaan. Mm-hmm. Sinä asut kerrostalossa. Iso talo, kerrostalo. Sinulla on parkkipaikka. Tämä, joo. Mutta mikä on vikana? Mikä ongelma on enäs? What is the problem? Siinä on parkkipaikka. Joo. Siinä on auto. Sulla on punainen auto. Tämä on sun parkkipaikka. Joo. Mikä? Joo. Ongelma se oli joku... Tämä sana. Tämä pysäköijän ottaa mun oma parkkipaikka. Hyvä, kyllä. Joo. Joku pysäköi. Joku, somebody, joku pysäköi minun parkkipaikalle. Joo, joku pysäköi minun parkkipaikalle. Joo, tämä on sinun auto ja tämä on sinun parkkipaikka. Ipara, onko okei tämä? Loa ei. Ei. Joo. Okay. This is your place. Joo, tämä on sinun parkkipaikka. Ei. This is your place, for example. Yes, yeah. And this is your car. Okay. Se on tosi huono. Se on huono, kyllä. Eli joku, somebody, pysäköi. What in English it means? Parking lot. No, he put his car to your place. Park. So something like that. Kyllä, kyllä. Joku pysäköi minun parkkipaikalle. Joo. Tämä ei ole okei. Ei. Se on ongelma, kyllä. Ipara, millaisessa talossa sinä asut? Kerrostalossa. Joo. Joo. Onko sinulla parkkipaikka? Joo. On. Mutta minulla ei ole auto. Okei. Joo. No niin, ei ole autoa. Miksi? Miksi ei ole autoa? Koska olen opiskelija. Okei, opiskelija. Joo. Yeah, onko kallis? Expensive? Joo. Auto on, no niin, auto on kallis. Minulla on vain pyörä. Pyörä, kyllä. Joo, sä oot oikeassa. You are right. Kyllä, auto on kallis. Mulla on auto, mutta minä maksan joka kuukausi. Every month I pay for it, like by parts. 10 years maybe, I don't know. Joo, 10 vuotta ehkä pitää maksaa, en tiedä. On kallis, joo. Auto on kallis. Joo, kyllä. Okei. No niin, sitten kiitos. Sitten seuraava. Next. Tämä. Sinun naapuri, neighbor, sinun naapuri häiritsee sinua, disturb you. Sinun naapuri häiritsee sinua. Sinun naapuri häiritsee sinua. Mitä naapuri tekee? Nenäs, mitä naapuri tekee? Mikä on vikana? Naapuri. Ipara. Loi. Heillä on juhla. Joo. Esimerkiksi kyllä, juhlat. Joo, juhlat. Kyllä, hyvä. Naapurilla on juhlat. Ja mitä? Musiikkia. Joo. Joo, esimerkiksi kova musiikkia. Joo, on juhlat ja kovaa loud music ja kovaa musiikkia. Joo, for example, esimerkiksi kyllä. Mitä muuta? Tässä kuvassa tämä. Mikä se on? Tämä. Ja tämä. Koira. On koira. Ekaterina, tervetuloa. Joo. Hei, Ksenia. Joo. Koira. Mitä koira tekee? Mikä on vikana? Haukku. Kyllä, haukku. Tämä, joo. Hau. No mä en ole koira kyllä, mutta en osaa. Koira haukku. Mutta ihminen joskus myös haukkuu. Vaimo, sinun vaimo tai sinun mies. Your husband or your wife sometimes also does like that. Haukku, niin kuin koira. Kyllä. Okei, okay. Koira haukku. Milloin se haukkuu? Miksi sinua häiritsee, Ekaterina? No ehkä haluaa leikkiä. Joo, milloin koira haukkuu? No yöllä. Esimerkiksi kyllä, koira haukkuu joka yö, eli öisin, joka yö, every night. Joo, koira haukkuu ja sinua häiritsee tämä. Kyllä. Okei. Okay. Kyllä. Mitä muuta? Mitä naapuri tekee? Mikä on vikana? Esimerkiksi tupakointi. Joo. Naapuri. Mitä tekee? Tupakointi. Joo. Ja se häiritsee. Joo, naapuri tupakoi tai polttaa. Mitä? Polttaa tupakkaa. Tupakka. Joo, Ekaterina ei polta tupakkaa. Ei. Sinä et polta tupakkaa. Yeah. Joo, polttaa tupakkaa. Se on huono haju. Joo. Esimerkiksi parvekkeella voi olla, tai sitten sinun ikkunan alla. Joo. Like under your window. Pihalla. Joo. Pihalla, kyllä. Sinun ikkunan alla esimerkiksi kyllä polttaa tupakkaa. Joo. No niin. Ja tämä on, mitä tehdä? Sinä asut kerrostalossa, naapuri häiritsee. Mitä, Ekaterina, mitä sä teet? What will you do? Mitä sä teet? Joo, mä voin sanoa naapurille, että voisitko lopettaa. Joo, tupakan polttamisen. Kyllä, joo. Okei. Okay. Tai sitten isännöitsijä. Naapuri ei ymmärrä. Joo. Sitten. No, mä voin kysyä talousmiestä. Joo. Se on niin kuin isännöitsijä. Joo. Isännöitsijä. Apua. Joo. Elikkä sinä soitat tai ehkä kirjoitat Sähköposti. Mm-hmm. Joo. S-postin tai kyllä sähköpostin. Joo, isännöitsijälle kyllä. Mm-hmm. Jos naapuri itse ei ymmärrä. Joo. Tai kyllä. Poliisi. Tai poliisi, kyllä. Jos naapuri esimerkiksi puhuu pahaa sinulle tai haluaa tapella, wants to fight with you, haluaa tapella sun kanssa. Joo, poliisi sitten, kyllä. Hyvä, kiitos. Joo. Kiitos. Ipara, ymmärrätkö sä tämän? Koira haukkuu. Joo. Naapuri tupakoi. Okei. Joo. No hyvä. Kiitos. Ja sitten seuraava. Katsotaan, mikä on vikana. Roskat. Enas. Joo. On. Roskat. Mikä on vikana? Mikä on vikana? Joku on esimerkiksi laittaa roskat maahan. Okei. Joo. Eli ei laita laatikkoon. Kyllä. Joo. Roski, eli joku jättää roskat roskiksille. Tämä on roskis. Joo. Joo, ja tänne lähelle. Joo, lähellä, kato, mutta ei sinne, ei roskiksi, ei. Joo, tänne. Joo. Kyllä. Ja mitä voi sanoa, laita vieras roskiksille? Ei, roskiksille. Ei. Joo, aha. Lähellä, aha. Lähelle, okay. Joo. Ei sinne, ei roskikseen, ei. Joo. No niin, eli tämä sana, roskiksille, kyllä, tämä le, eli lähelle, joo, mutta ei sisään, ei roskikseen, kyllä, okei. Tai sitten, mitä tämä enas, joku ei lajittele roskea. Joo, eli kerro, selitä. Joo, joku ei laita kaikki rokset samassa roskiksille. Hän ei laita esimerkiksi paketin oma laatikko ja esimerkiksi tämä muovi, plastik. Oho, anteeksi hetkinen. Vähän pieni hetki. Noin ja sitten noin. Nyt minä kirjoitan. Joo, esimerkiksi muovi. Joo, muovi ja tämä biojäte. Biojäte esimerkiksi. Ja sitten tässä oli se lasi. Laseja ja mitä muuta? Metalli, paperi, kyllä kiitos. Paperia ja vaikka metalli. Joo, tai kartonki. No niin. Naapuri joku, somebody, ei lajittele. He doesn't sort. Ei lajittele roskea. Kaikki roskat saman paikkaan. Joo. Kaikki tänne, tähän roskikseen. No niin. Loi, onko okei tämä? Joo. Lajitella, to sort. Joo, eli tähän muovia, tähän biojätettä ja laseja ja paperia. Loi, sinä, lajitteletko sinä? Do you sort? Rubbish? Joo. Hyvä, joo. Entä sinun kotimaassa? Laitellanko? An original city? Joo, country. There are different kind. Okay. All of this. Okay. ei biojätettä, ei paperia erikseen. Ei. Okei. Mutta täällä sinä lajittelet Suomessa. Joo. But in our home we sorted. Joo. Okei. Kotimaassa sinä lajittelet. Joo. Syyriassa, okei, kyllä, hyvä. Joo, ja täällä Suomessa lajitellaan, kyllä, roskea. Joo, kiitos, kyllä, hyvä. Ja tämä on ongelma, että joku ei lajittele roskea. Joo, hyvä. Pieni hetki. Mitä muuta? What else? Joo, eli naapuri polttaa tupakkaa, tupakoi tämä parvekkeella esimerkiksi. Joo. Tai sitten naapuri grillaa parvekkeella ehkä. Joo. Mitä sinä puhut? Ipara, mitä sinä puhut naapurille? What will you say to neighbor? Mitä sanot? Mitä puhut? Voiko sinä? Joo. Voiko sinä polttaa tupakkaa? Kiitos. Joo. Eli voitko tai ehkä ei täällä, not here, somewhere else, yes? Yeah. Joo, muualla. Voitko polttaa tupakkaa muualla? Somewhere else, joo, somewhere. Kaukana. Joo, kyllä. Minun asunnosta kaukana, okei, kyllä, mutta kato, Ipara, savu, tämä, joo, tulee aika paljon savua, joo, sinun asuntoon, sinun kotiin, joo, to your home, too much of this, okei, okay? Savua, okei, okay. Sinä puhut naapurille, että tosi paljon sitä savua tulee minun kotiin. Jo haisee. Ipar, haisee pahalle. Nena, haisee. Nena, joo. Joo, eli noin haisee. Haisee pahalle tämä. Tupakka. Epämukava. Joo. Kyllä, epämukavalta. Hyi. Joo. Tai pahalta, pahalle haisee. Kyllä, hyvä. Okei. Ja sitten vielä, hetkinen. Joo. Mikä on vikana vessassa? Enas, vessa, kotona. Mikä on vikana? Vessassa vessa on potki. Ei. Tukossa vai mitä? Joo. Tukossa. Esimerkiksi viemäri tai pönttö. Joo, tämä pönttö, joo. Valkoinen tämä pönttö tukossa, joo, tai viemäri tukossa, joo, kyllä. Tai tämä hyi, mitä haisee, miltä, joo. Tai mille haisee, hyi. Pahalle haisee. Joo, pahalle, joo. Tai pahalta. Kyllä, pahalta, joo, pahalle, pahalta, joo, kaksi vaihtoehtoa, joo, pahalle pahalta. Onko sulla kotona nyt? Ei. Ei, onneksi. Joo, fortunately ei. Onneksi ei. Kyllä, okei, hyvä. Ipara, ymmärrätkö tämän? It's okay. Onko? Joo. Haiseeko pahalle sinun vessassa? Minun vessa menee tosi hyvin. Okei. Joo, eli tuoksu hyvältä. Tosi hyvä. Ipara. Joo. Smells good. En tiedä. Joo. Tuoksu. Se on puhdas. Puhdas. Clean. Siivoamme. Sinä siivoat. Okei. Kyllä. Joo. Sinä siivoat. Se on puhdas. Sinun vessa ja tuoksu hyvältä. Joo. Ei tämä. Ei haise. Ei haise. Kyllä. Kiitos. Okei. Ja sitten Lempi, tervetuloa. Kiitos opettaja. Joo. Sinun keittiössä. Mikä on vikana? Joskus on kuulemma putki. Vuota. Joo. Eli vettä. Joo, tulee. Joo, vettä vuotaa. Kyllä. Ei, tulee vettä, putki vuotaa. Joo. Entä nyt? Ei ole vielä. Joo, nyt putki ei mitä? Ei vuota. Putki ei vuota. Joo. Hyvä. Ei vuoda. Joo, nyt putki ei vuoda. Lempi? Joo, tämä ei vuoda. Ei vuoda vettä. Ei vettä. Kyllä. Hyvä. Jääkaappi. Enas. Mikä on vikana? Jääkaappi. Jääkaappi ei kylmene. Hyvä. Joo, ei kylmene. Jääkaappi. Ei kylmene. Kyllä. Eli se on lämmin. Ei kylmene, se on lämmin jääkaappi. Joo, se on rikki. Broken. Rikki ei toimi. Kyllä. Hella. Sinä kokkaat, sinä teet ruokaa. Hella tai liesi. Liesi. Mitä liesi? Cooking machine. Ekaterina, mitä liesi? Mikä on vikana? En tiedä. Mikä on liesi? Liesi. Sinä kokkaat. Sä teet ruokaa, keittoa, borssia. Liesi. Kyllä. Joo. Okay. Joo. No, mitä? Se voi olla ei lämmintä. Joo. Ei lämpene, niinkö? Lämpene. Joo, liesi ei lämpene, kyllä. Ei toimi. Lämmetä, verbi, sana, lämmetä. Joo. Lämmetä. Liesi ei lämpene, kyllä. Voi sanoa, liesi ei kuumene, voi olla. Kyllä, joo. Kyllä on oikein Enas. Joo, ei kuumene, ei lämpene. Jeps. Onko sulla nyt kotona tämä ongelma, Enas? Onko? Ei onneksi. Onko mitään nyt? Ei mitään. Ei onneksi. Kaikki on hyvin. Okei, kaikki toimii. Kaikki toimii, kyllä. Okei. Hetkinen, kiitos. Vielä seuraava. Aha, ei ole seuraava. Ei ole. Joo, siinä oli kaikki kyllä. Ekaterina, onko sinun asunnossa nyt jokin ongelma? No, vain ongelma naapurin kanssa. Naapuri. Mitä naapuri? He tupakointa usein. Missä? Nyt ulkona pihalla. Ja pihalla ja haisee. Joo. Joo, ja haisee pahalle, kyllä. Se häiritsee minua. Joo. Oletko valittanut? Have you complained? Mikä complained? No. Ei. Se on vanha nainen. Okei. En voi keskustella. Joo, valittaa. Valittaa. To complain englanniksi. Joo, valittaa. Mm-hmm. Eli naapuri tupakoi. Joo, ja sinä, mitä sinä teet? Sinä valittaa. Valitan. Joo, minä valitan. Minä valitan. Mm-hmm. Joo. Kenelle? Ekaterina. Valitan. Isännöinti. Jälleen. Joo. Isännöintille tai talonmiehelle. Joo. Valitan asiasta, ongelmasta. Ehkä mä kirjoitan ongelmasta. Joo. Isännöitsijälle. Isännöitsijälle. Joo, isännöitsijälle. Valitan, kyllä. Valitan, kyllä. Mm-hmm. Tai sitten, tai puhun naapurin kanssa. Mm-hmm. Joo. Että hei, anteeksi, mulla on astma. Ja kun poltaa tupakkaa, mä en voi hyvin, mä en voi hengittää. I can't press. Mm-hmm. Joo, en voi hengittää normaalisti, kun sinä poltat siellä tupakkaa ja täällä minun asunnossa haisee pahalle. Kyllä. Ootko yrittänyt, Ekaterina? Have you tried? Ei, olen ujo. Okei. Kyllä. Ja kohtelias. Sulkea ovia. Okay. Ja ikkuna. Joo. Eli sinä kärsit. Suffer. To suffer. Mm-hmm. Sinä kärsit tästä asiasta. Mutta olet kohtelias. Superkohtelias. Super polite. Joo. Superkohtelias. Toivottavasti se on kesänä aikana. Joo. Ja ei ole talvella. Joo, kyllä. Kyllä, toivottavasti, joo. Nyt vain kesän aikana, kyllä, joo. Mm-hmm. No niin, nyt minä palaan sitten mun vauvan luokse. Kiitos. Joo, se on isän kanssa siellä makuhuoneessa, makkarissa. Joo, se on makkari, puhekieltä, makkari, makuhuone. Joo, kiitos tunnista. Kiitos teille ja sitten nähdään ensi sunnuntaina. Tervetuloa. Nähdään, kiitos. Kello 16. Kiitoksia. Joo. Hei. Kiitos, moi moi. Kiitos, heippa. Kiitos. Kiitos, Loi. Joo, tervetuloa ensi sunnuntaina. You're welcome then next Sunday. Joo, again. Loi. Kiitos, moikka. Joo, kiitos. Moikka, moi.